me harjoiteltiin vetoja ja semmoisia harhautuksia, kun sitten taas siellä omissa reeneissä niin harjoitellaan enemmän kaikenlaisia syöttöjä ja ei niin, silleen niin kuin tekniikkaa ollenkaan, vaan enemmän niin kuin niitä perusasioita. Tämä leiri oli niin kuin hyökkäyspääharjoitteita pääasiallisesti. Maalin tekoa ja ylivoiman tekoa ja sen hyödyntämistä maalitilanteena. Alkuun jaettiin vanhemmat omiin ja nuoremmat omiin. Ja sitten nämä pelit, niin nämä mentiin sitten sekajärjestelmällä. Et toimi hyvin, että oli tosi tasokkaat ja laadukkaat pelaajat. Ja ennen kaikkea pienet ei jäänyt missään vaiheessa niiden vanhempien jalkoihin. Uskon, niin kuin, että mieletön boosti saada niin kuin sinne omiin harjoituksiin lisää vinkkejä, lisää virikkeitä ja ennen kaikkea sit, niin kuin, jos itse ajattelee, että olisi silloin joskus aikoinaan ollut tällaisia näin, niin onhan tämä niin kuin mennyt niin paljon eteenpäin, että et aivan mieletöntä. Et uskon, että ne pystyy hyödyntämään tämän leirin Annin kyllä todella hyvin omissa harjoituksissa. Mukavaa oli oppia uusia asioita ja pelata. Illalla luettiin aina lehtiä ja pelattiin puhelimella ja sitten aikaisin piti herätä aamulla ja sitten mentiin kentälle puoli tuntia ennen potkimaan ja siinä se menikin. No veto on ihan hyvä, mutta nopeutta ja pomppua tarvii kehittää vielä. No käydään saunassa ja uimassa ja sitten oltiin silloin just eilen iltapalalla siellä kodassa ja sitten en mä tiedä mitä muuta me sitten tehdään. Tavallaan nuotio, mutta se on vähän niin kuin semmoinen pieni mökki siinä ja sitten siinä keskellä on nuotio. No täällä oli enemmän niin kuin silleen, että me harjoiteltiin vetoja ja semmoisia harhautuksia, kun sitten taas siellä omissa reeneissä niin harjoitellaan enemmän kaikenlaisia syöttöjä ja ei niin silleen niin kuin tekniikkaa ollenkaan, vaan enemmän niin kuin niitä perusasioita. If I don't get over this, I might just let it all go.